alkupäivässä. Niin, tänään tulee vähän lyhkäisempää video. Niin, siis tää on tosi lyhkäinen video. Mutta tänään arvostellaan Murmelin kanava. Eli voimme kyllä 407 videota kyllä ottais videolla. Ihan vaan muutama. Nyt. Joo. What happened to you? I lost my... Vaikka joskus tuntuu, et mä seko, vielä kannan korttani keko. Silloin kun tarvit mua, täällä mä oon. Sä kuulut myös mun kohtaloon, silloin kun et saa sanottua ääneen. Tänään tunnen oloni hyvin kipeäksi. Aha. Dedäti vuotaa ja No. Jo lähteneen. Mähän sanoin, että tää on vähän tällainen lyhyempi video. Niin. Ei muuta. Tässä oli tää video. Niin. Morjes.